Sori, täällä pikkasen kaiku ja surisee. Ollaan täällä keittiön nurkkauksessa, niin täällä ei ole akustiikka ihan paras, mutta se nyt ei varmaan haittanut tässä kohtaa. Mä oon viime aikoina innostunut vähän ajatuksesta viljellä ja kasvattaa omia hyötykasveja, yrttejä erityisesti. Ja mä en oo, mä oon tehnyt 7 vuotta sitten semmoisen videon, kun esittelen viljelmäni. Mä en ole, sanoin siinä, että en ole viherpeukalo, mä olen vain peukuttaja, niin mä sama pätee edelleen. Mun tausta on siis se, että mä en ole minkäänlainen auktoriteetti näissä asioissa. Mä en oikeastaan tiedä yhtään mitään. Olen hyvin noviisi. Mutta mä ajattelin, että tehdään vähän niin kuin semmonen kauden aloitusvideo. Ja toivottavasti sitten muistan tehdä myöskin semmoisen follow-upin. Eikä palataan sitten asiaan tuossa vaikkapa keväällä. Tai alkukesästä ja katsotaan, että miten nämä jutut on edennyt. Mutta pääasiassa mulla on tässä nyt jo yksi setti, minkä mä eilen laitoin itämään. Mutta sitten nyt mulla olisi tässä tomaattia, mitä pitäisi pistää. Ja sitten mulla olisi täällä vielä muutamaa muuta yrttiä. Mulla olisi tämmöistä basilikaa. Nämä on ihan niin kuin, kerrotaan tämä story, nämä on kärkkäiseltä ostettu. Mä en yhtään tiedä näitä laatua sinänsä. Tossa on sitten toi chili. Chili, mitä mä pistin, ja timjamia eilen. Käytiin sieltä hakemaan näitä siemeniä ja näitä itämisbokseja ja näitä. Siinä kävi hauska, mulla kaasuvajeri itse asiassa katkesi autosta motarin tossa, just tuossa rampissa, missä liitytään Lahden moottoritielle. Ja no, piti sitten tehdä sellainen viritys, että vetää sähköpiuhalla sieltä konetilasta käsikaasu sinne ohjaamon puolelle. Mä laitan tähän pikkusen videoklipin, niin meikäläinen huristeli sitten motaria pitkin siellä. Niin kädestä vetään siis aivan kuin olisi hitto, en tiedä mikä, mutta mopoa tai jotain konsana, mutta uuria meininki oli, mutta päästiin sitten perille ja saatiin se fiksattua, mutta semmonen episodi oli se reissu, mutta se nyt ei sinänsä liity tähän yhtään mitenkään, mutta ihan hauska sattumus kuitenkin, kaikkea sitä autollessa näköjään voi käydä. Tässä oli semmonen hauska, että se oli vieläpä uusi, tämä oli käynyt jo kerran aiemmin, eli se oli uudehko 2 vuotta sitten laitettu uusi vajeri ja silti se hajosi, että en tiedä mikä hitto siinä. Mutta tää on tämmönen kuin, no mä oon nyt repässyt tosta yläosaa, mä en tiedä lukisiko tässä joku hienompi, onko nää nyt näitä, nää on näitä tämmösiä ihan bulkki chili siemeniä. Tässä lukee capsicum annuum var chili, annuum cayenne long sleeve, eli nää on varmaan näitä, mitkä niinku chili, semmoset chilimiehet ei hirveästi varmaan näiden perään niinku perusta, mutta mä ajattelin nyt kokeilla tämmösillä ihan alkuun, että saanko mä aikaiseksi sitä satoa, mutta mä en ole semmonen supertulisen ystävä muutenkaan, että mä tykkään chilistä mausteena kyllä, ja siitä tavallaan tämä ajatus lähtikin, että vois kokeilla omaa, koska esimerkiksi semmonen siipimarinaadi on hiton hyvä, mitä mä oon nyt tehnyt tässä joku sen kerran, mihin tulee muun muassa just chiliä ja timjamia. Vähän semmonen, ei nyt ehkä koreatyylinen, mutta sinne päin, niin ja siitä tavallaan lähti se ajatus, että lähdetään niitä niin kuin sitten itse istutteleen, koska tavallaan mä tiedän, että tämä harrastus voi viedä mennessään. Mä näytän tämän boksin, mulla on nyt tässä, että tämä voi olla, tämä todennäköisesti on semmoinen, että se, en tiedä tuleeko se niin kuin halvemmaksi kuin kaupasta ostaminen, mutta tavoite olisi se, että pyrkisi tietyllä tavalla omavaraisuuteen, että voisi rakentaa tätä juttua sillä tavalla, että pystyisi vähentämään ruokaostosten määrää. Että tavallaan tehdä semmosia sijoituksia tällaiseen hyötykasviviljelykseen, että ne olisi monivuotisia sijoituksia. Että se on tavallaan itsellä nyt se tähtäin tässä, että se totta kai alussa menee opetteluun sitten resurssia, mutta jospa se niin kuin pidemmän päälle sitten lähtisi sillä lailla kantamaan, että ei tarvitsisi niin useasti sitten tehdä hankintoja. Mutta tässä mulla nyt on tosiaan ollut, mä laitoin tuonne kylppäriin, koska siellä on lattialämmitys, eli sen verran tiedän, että semmoinen vähän alle 30 astetta olisi hyvä itämislämpö chilille. Mä en tiedä timjamista yhtään mitä mä pistin. Tää oli ehkä vähän virhe, että mä laitoin ne samaan laariin, mutta eiköhän ne siitä nyt lähde itämään kuitenkin, että sitten mä erotan ne tietysti sitten omiin
omiin ruukkuihin ja systeemeihin sitten, kun ne siitä lähtee. Mutta mulla on niin kuin nämä kaksi riviä tässä nyt, tuota chiliä ja sitten on kaksi timia. Mulla olisi kannattanut laittaa kaikki varmasti yhtä, että tästä varmasti tulee noottia sitten. Mutta kun mä rupesin tätä tekemään, mä teen ensin ja sitten mä otan selvää. Mä otin selvää sitten vasta, kun mä olin tehnyt tänne, että mitä kannattaa tehdä ja näin. Mä esimerkiksi semmoisen jutun mä tein, mikä voi olla virhe. En tiedä, ei se varmaan paha virhe ole, mutta mä pistin niin kuin per tämmönen boksi, pistin kaksi siementä. Mä ajattelin, että mä niinku varmistan sillä sen, että jokaiseen kasvaisi sitten edes yksi. Että sit mä niinku katson, se idea oli se, että sit kun ne lähtee kasvaa, että mä joko sitten dumppaan sen heikompi kasvu sen pois, tai jos mä pystyn ne erottamaan, jos näyttää hyviltä molemmat, mä erotan ne sitten omiinsa. Mutta se oli vähän se idea siinä. Timjamin siemenet oli niin pieniä, että niitä mä vaan heitin sinne ihan veronskilla kädellä. Mutta tää on niinku tosiaan kosteen, kun tää on ollut tuolla lämpimässä. Mutta tää on niinku ihan ready, että tästä ei nyt sen enempää. Laitetaan tää tonne jonnekin sivuun. Tai itse asiassa mä tykkään tästä enemmän. Tää on parempi, koska tässä on tämmöset irtojutut. Elikkä näitä voi sitten helpommin siirrellä ja käsitellä. Mulla on vähän niinku siinä pohjalla ollut nyt tämmöstä. Tuolla on toi pakkaus. Tää on tämmönen kookosistutusmulta. En tiedä yhtään, että onko tää niinku hyvä vai ei, koska niin sanoin, mä en tiedä. Mutta tää on semmonen kuiva tavara, mikä sekoitetaan sitten veteen, että vähän alle 2 litraa vettä. Ei tähän pussiin, se on mulla tässä. Ja se annetaan vielä muutama minuutti imeytyä siinä, niin se turpoaa siinä ja siitä tulee niinku multaa käytännössä. Se on musta kookos. Se kuorikatetta tavallaan sitten. Ja itse asiassa mä sekoitin siihen hieman sitten ihan perus viherkasvimultaa, että vähän jatkoin sitä sillä tavalla, että mulla oli eilen käytin pari semmoista pienempää pakkausta tätä ja nyt on isompi, niin katsotaan, että sitä ei välttämättä tarvii lisätä sen. Mä ehkä pikkasen laitan multaa sinne sekaan. Mutta mä mietin nyt sitä, että kun mulla on tossa jo, toki täällä on niinku siemeniä vielä paljon, tavallaan niinku en tiedä, että jos mä niinku tosta saan kasvejakin jo, hitsi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, voi tulla parikymmentä chilikasvia periaatteessa tostakin. Niin se on niin kuin mulle aika paljon. Mulla ei sillä ole kasvihuonetta, mulla ei ole mitään sellaista tilaa, eli idea oli niin kuin parvekkeella ja tässä ei ole lasitustakaan. Eli se on vähän, mutta toisaalta niin etelään käytännössä toi, että se on tosi lämmin. Tämä ei ole itse asiassa etelään, mutta onko se länteen vai itään vai no kuitenkin niin kuin sillä lailla, että todella lämmin, hyvin pitkälti paistaa aurinko tuohon partsille koko päivän. Niin. Mutta se tila on tässä vähän nyt se ongelma. Mutta tää olisi, mulla olisi niinku muutama kysymys, että jos tänne erehtyy nyt joku, joka tietää enemmän asiasta, niin saa ihmeessä laita vinkkiä. Siis saa neuvoa ja päteä, koska mä en tiedä asiasta yhtään mitään, enkä väitä tietäväni. Mutta mulla oli pari kysymystä. Yksi oli se, että kun tomaattia, mä ajattelin, että mulla on tässä tämmöistä jotain matina, Solanum lycopersicum. Tää on kans tämmöistä jotain pulkki. En tiedä, onko hyvä lajike yhtään, kannattaako tätä laittaa. Mä ajattelin kuitenkin laittaa. Niin mä ajattelin, että näitä mä laittaisin tuonne maalle, seinustalle, kun siellä olisi sellainen etelään päin oleva niin kuin navetan seinä tyrkyllä, mihin voisi pistää. Niin mä ajattelin, että mä laittaisin näitä sinne, mutta toki niin kuin idätä ja niin kasvatan ne tässä niin kuin ruukussa ensin. Mutta se oli niin kuin plääni tomaatin osalta. Mä mietin, että voiko chiliäkin sitten laittaa ulos, että kasvaako chili ulkona ilman kasvihuonetta, niin se olisi kiva tietää, että onko se mahdollista. Ja sitten siihen liittyen, kun siellä ei pysty joka päivä olemaan, niin mä kattelin niitä kastelujärjestelmiä, että jos joku osaa sanoa tämmöisestä kastelujärjestelmästä kuin Blumatin tämmönen tihkukastelusarja, näitä eri kokoisia, mutta onko tää Blumat, onko tää semmonen niin kuin käypä sijoitus, että kannattaako tuohon sijoittaa, että tää kuitenkin jonkun verran maksaa 70. Toi pienempi settikin perustuu siis siihen, että siinä on anturi, mikä niin, tai niin kun se tunnistaa, kun maaperä on kuiva ja sitten se ottaa vettä, jakaa siihen sitten vettä siihen alueellisesti nimenomaan sille kasville, eli siinä on niitä anturoita tai niitä sitten on X määrä ja ne laitetaan niin kuin kohdistetusti niille kasveille, niin se vesi tulee sitten joko säiliöstä tai suoraan letkusta. Niin tuolla maalla olisi sellainen mahis sadevesi tynnyreihin periaatteessa yhdistää tuommoinen järjestelmä, niin onko se niin kuin järkevä, onko se luotettava ja voiko siihen niin kuin, voiko ajatella, että sen avulla pystyisi tosiaan kasvattaa sitten tomaattia ja kenties chiliäkin ja näin. Ja sitten myöskin se, että kannattaako ne laittaa sit suoraan maahan vai kannattaisiko siihen laittaa joku istutuslaatikko tai muu. Että ihmeessä laita vinkkiä, jos osaat sanoa, jos sulla on kokemusta. Mutta se siitä. Tääkin on muuten yksi semmoinen. Mä en ehkä uskalla nyt laittaa näitä.
Mutta jos joku osaa sanoa, että lähteekö nämä kasvaa vielä? Tässä on esimerkiksi, mikäs tää on? Spenat. Onks tää? Mikä? Pinaatti. Niin tota, nää on vanhoja. Mä oon säilytetty kyllä auringolta suojattuna varjoisesti siis pimeässä kaapissa, kuivassa kaapissa. Mutta nämä on 10-15 vuotta vanhoja nää siellä. Mä en ehkä nyt uskalla näitä laittaa, kun mä ajattelin, että jos joku osaa sanoa, niin laittakaa viesti kommenttia, että onko näistä teoriassa mahdollista saada vielä kasvaa. Nämä on hyvin vanhoja siemeniä, että tässä on salaattia ja kaiken näköistä kukkaa. Tuossa on tota tilliä näköjään. Että tota, toimiiko siellä se DNA, että lähteekö se ruksuttaa, niin kuin, siinä on hernettäkin, että näitä olisi pussillinen näitä vanhoja, niin jos joku osaa sanoa, että kantsiiko se yrittää, niin jos ei kantsi edes yrittää, niin mä sitten ajotellaan se tuosta. Vaan sekoitellaan. Sehän on reijät pohjissa näissä. Niin sieltä pääsee kyllä sitten ylimääräinen vesi pois. Mutta joo siis, mistä tämmönen into tähän lähtenyt, niin mulla on ollut noita joskus jotain jukkapalmua ja ne on tosiaan, mä oon onnistunut ne kaikki aina tappamaan, että se ei jotenkin meikäläiseltä suju se jukkapalmu. Mutta tota, viime kesänä, se oli loppukesää, mä ostin sit sen peikonlehden, kun siitä mä oon haaveillut. Niin siinä oli ensin hieman vaikeuksia, se lähti duunaan semmoista ruskeeta läiskää ja mä ajattelin, että mä sen niin kuin onnistun taas tappamaan, mutta kyse oli siitä, että mä kastelin sitä liikaa, että se on se perisynti kyllä ollut meikäläisellä, mutta se, nyt se porskuttaa oikein hienosti, se on kasvanut tosi paljon siitä, mitä se oli, tekee uutta lehteä jatkuvasti ja tota, mä innostuin hommaan pari kasvilamppua ja mä tuossa pari kuukautta sitten, puolitoista kuukautta ehkä, niin erottelin ne, kun siinä oli 4 eri taimea periaatteessa siinä samassa ruukussa, kun sen sieltä kaupasta toin kotiin, niin mä uudelleen ruukuttelin sen sillä lailla, että ne on nyt sitten omissaan. Tai no niin kuin yhdessä on 2 ja sitten loput on sitten yksinäisiä. Ja se oli semmonen, mä jännitin sitä, miten siinä tulee käymään, kun kaikki sanoo, että ei saa laittaa liian isoon ruukkuun, mutta kun mä itse oon taas sitä mieltä, että kun altakasteluruukut ja noin, niin jotenkin vaan niin kuin mun järki sanoo, että no eihän sillä nyt ole mitään väliä, että kannattaa laittaa mieluummin hyvän kokoinen ruukku heti, niin se lähtee siitä sit kivasti kasvaa nopeammin. Niin tota, onko tää hitsi vähän liian kuivaa sit kuitenkin? No me voidaan kastella sitä vielä, jos siltä tuntuu. Mut joo, peikonlehti on lähtenyt niin kuin hyvin kyllä, vaikka aluksi oli vähän probleemaa. Luulin, että ne kupsahtaa, mutta kyllä se siitä nyt sitten, että valoa vaan. Että ensin ei saanut tarpeeksi kyllä valoa ja nyt kun on ne lamput, niin ne hienosti kasvaa. Ja haaveissa olisi vähän semmoinen viidakkotunnelma, että se olisi jotenkin tosi upeata, kun olisi sohvan vieressä semmoinen oikein runsas lehtinen tai semmoinen niin kuin iso lehtinen ja näpsäkkä semmoinen peikonlehtikasvi, mikä siinä sitten niin kuin toisi semmoista vähän semmoista viidakkofiilistä sitten tänne kotiin kiinni. Oishan se upea. Että, mut niin kuin, noin niin kuin lähtökohtaisesti mä en itse oo semmoinen niin kuin kukkien fani hirveästi enkä semmoisten niin kuin huonekasvien kuin kun tota, onhan ne kivan näköisiä kyllä, mutta kun siinä on se, että ne on hirveä työläitä hoitaa aina ja ne vähän niin kuin elämää tuntuvana rajoittavan, että sitten ei voi oikein reissata ja näin, kun ei ole semmosia hoitajia.
jotka voisi sitten tuurailla. Joka to, nyt nähdään, että sinne saa vielä kyllä laittaa. Ne ei ole oikein ollut siinä meikäläisen juttu, mutta ajatuksena kivoja. Sitten tämä yrttihomma on tässä tullut, kun on niin kuin entistä enemmän aina kiinnostaa se ruoanlaitto ja sitten kun löytää uusia reseptejäkin. Ja sitten nyt on alkanut kiinnostaa toi tommonen, vähän tommonen napolilaistyyppinen pizza. Ja tota, se ajatus siitä, että ei tarvis, kun toi ruoan hinta alkaa olla siis niin kova kaupassa, että varsinkin mitä tulee ihan tommosiin niin kuin tomaattiin ja tämmösiin juttuihin ja ihan perusperunakin, niin se ajatus vaan sit lähti siitä, että jos pystyisi niin kuin hiljalleen pyrkiin kohti sellaista jossain määrin semmoista omavaraisempaa niin kuin taloutta, että ei nyt kaikkia tarvi itse viljellä, mutta että jos sais edes jotain sieltä. Ja sitten sit se, että kun mä oon ostanut kaupasta sit noita basilikaa ja noita yrttejä, niin mä oon sitten iskenyt niitä ruukkuihin, että sit kun mä oon tuonut sen kaupasta melkein, niin iskenyt sen sitten ruukkuun. Niin mulla on tossa nytkin yksi basilika, mikä on siinä ollut kuukauden verran varmaan, niin aina välillä sit ottanut siitä lehden. Ei se nyt oikein lähtenyt kyllä kasvaa, mutta se oli huono jo kaupassa, mutta ei niin kuin ole tarvinnut ostaa sitten niin paljon. Mutta nyt siinä on aika hyvin tota kasvupohjaa, niin tällä mä tykännyt tehdä näihin tämmösen vaon tähän näin. Siitä tulee semmonen 0.5 senttiä. Näin. Lähdetäänkö nyt vaikka tosta basilikasta ensin? Niin tässäkin on tämmösiä hitsin. Nää on kyllä niin hitsin pieniä, että mä taidan ihan vaan tästä laittaa. Yritän saada sinne niin kuin muutaman. Voi tulla ahdasta sitten ruukkuun, mutta no siinä on nyt jo 2 riviä sitten hitsi basilikaa, että tomomaattio. No tässä on sitten vähän inhimillinen, no niin, nämä on vähän inhimillisemmät nämä. Mä pyrin siihen, että mä laitan sen 2. Vähän ehkä, jos sais, no mihin se nyt hävisi? Noin. Sais sinne sen 2, niin jos se toinen feilaa, niin me sieltä toinen sitten saataisiin. Tai yksi saataisiin. Noin. Kyllä tomaattia pitää laittaa ehdottomasti lisää vielä. Se on ihan saletti. Niin tota, peitellään. Noin sinne. Näpsäkästi. Sanokaa vaan ihan rehdusti, jos tässä tulee nyt tehty joku emämunaus, niin saa laittaa palautetta. Mutta eihän tää nyt ylifysiikkaa ole, eikö tää nyt pitäisi olla aika simppeli homma sitten kuitenkin, mutta tiedäpä tuota sitten. Mutta peitellään. Noin. Ja nyt tässä kohtaa mä haluun, ei kun hitsi, nää on muuten vähän vaikea. No voimme tuohon kylkeen sen laittaa. Nyt mä menen sekaisin, että missä oli mitäkin. Niin joo, kato, että mene nyt ihan kujalle, että missä oli mitäkin. No yy, sehän lähti kuin mikä lähti kuin Annikki tää. No joo. Tein tommosen, siis tommosen tota tomaatti lukee siinä, tommosen tarran. No se lukee nyt siellä sitten. Tohon vois laittaa nyt sitten, että vaan Lampasilla.
Sehän luikahti. Siinä on tommonen basil. Ja nyt sitten muistaa, että mitä siellä on. Nyt laitetaan kansi kiinni, se on nähty. Noin. Ja se on niinku siinä. Tää laitetaan nyt sitten jonnekin itämään. Ja onko se nyt sitten niin, että se ei valoa tarvii ennen kuin vihreätä alkaa näkyä. Eli olisiko tää hyvä kanssa laittaa tonne kylppäriin, kun siellä on vähän lämpimämpi. Ja sitten joka päivä katella, että siellä sitten kun alkaa vihreätä näkyä, niin heti sitten valoa vaan kehii. Näin mä niinku oon ymmärtänyt asiaa, mutta mä en oo ihan varmaan siitä. Kyllä sitä varmaan tarvii kastella sitten, mutta ei välttämättä ihan joka päivä, kun on tää kupu. Näin mä oon ymmärtänyt. Mutta kosteena pitää kuitenkin toi kuorikate tai toi systeemi sitten, toi pohja. Mä mietin vaan nyt, että mulla on vielä niinku tämä, mutta tää on auttamattomasti nyt liian vähän tässä tätä, että laittaako nyt sitten multaa vai mitä mä, toki jos mä tota vielä niinku jatkasin, että mä laitan tonne vielä lisää tuota multaa, mä saan sitten. Ei se kyllä varmaan riitä hitsi näihin kaikkiin. Olenko ymmärtänyt oikein, että se tavallaan se ongelma, mikä tulee tuossa niinku viherkasvimullan käytössä, niin olisi niinku se, että onko se niinku liian ravinteikasta siihen itämiseen? Että niinku herkemmät lajit ainakin sitten niin kärsis siitä. En tiedä. Tässä nyt tehdään ihan sama homma taas, että tässä nyt ei sinänsä oo enää mitään sen jännempää, että en tiedä pitäisikö lopetella tää video nyt tähän. Mä laitan varmaan mitenhän mä laittasin? Mä laitan varmaan tomaattia. Pitäisikö laittaa chiliä ja tomaattia tähän? Oisko kova? Laitetaanko chiliä vielä? Laitetaan chiliä vielä lisää. Ehkä me laitetaan. Katsotaan nyt sitten. Mutta periaatteessa kun mua kiinnostais just se, että testata sitä chiliäkin, että saisiko senkin kasvaa siellä ulkona. Että siinä mielessä. Tää on tommonen keppi. No, olkoon se siellä. Että kiitos katselusta. Laita ihmeessä kommenttia. Oletko itse viljelijä? Oletko rutinoitunut? Onko sulla jotkut omat systeemit? Liikkiä saa laittaa ja näin. Ei siinä sen enempää. Että tää oli tämmönen video tällä kertaa ja kiitokset katselusta. Nähdään sitten seuraavan videon parissa taas. Palaillaan jossain vaiheessa, että miten nämä on lähtenyt, että onnistuko nämä viljelykset vai eikä onnistunut. Että mielenkiintoista nähdä, että miten näiden kanssa käy. Että voi olla, että feilaa ihan täysin, mutta tämä on nyt tämmöinen ensimmäinen kokeilu. Ei paineita yhtään. Jees. Tästä palaillaan taas sitten jossain vaiheessa.